nousa, se on tossa se juttu. Mulla ainakin oli ensimmäisenä ohi. Miltä tuntui? Vähän jänskettää kyllä joo. Otat sitä trapetsia kiinni vasta siellä. Joo. Ja sitten hyppää vaan. Sitten hyppäät kun siltä teet. Aitoa kuolemanpeleeko? Aika jänni. No niin se pitääkin. Et sä muuta mitään itse. Niin. 1, 2, 3, nouska. Apua. Se on aika näin jänni. Mitä kauemmin ottan, sen enemmän jännä. Joo. Mä menisin jo lähteä, mutta... Nyt. Mua pelotteli nyt. Geronimo! No niin. Ei se ollut sen vaikeampi. Iu. Joo, se oli jo parempi. Elähdytty. Ponnaat vaan, kato kunnolla. Alkoi mua pelottaa. Hyvin se mennä. Ehkä. Joo. Laita silmät kiinni. Ei pelota. Ei pelota yhtään. Jätkät vaan nauraa. Reilut kaverit. Justiin noin. Nimenomaan. Täydellinen suorite. Yeah. Nyt se meni hyvin. Loistava. Woohoo. Niin joo.